Tervetuloa kuuntelemaan koulupodcastia. Tänään vieraanamme on Tuomas Kurttila ja Marjo Hannukkala. Marjo, kun ottaa huomioon sen, miltä maailma nyt näyttää, mihin suuntaan se on kehittymässä, mikä on mielestäsi yksi tärkein asia, mitä peruskoulussa pitäisi tässä ajassa ensisijaisesti opettaa? Mä sanoisin, että kyllä se on hyvinvointi ja hyvinvointitaidot, joihin mielen hyvinvointi ja mielenterveystaidot kiinnittyy. Ja se on ihan koko yhteisöä rakentavaa osaamista, eli hyvinvointi rakentuu yhteisössä, kouluyhteisössä. Mutta toisaalta se on myös jokaisen ihan yksilöllisesti harjoitettavia taitoja, eli mielenterveystaitoja. Ja pitkäjänteistä työtä. Siihen on kaikki valmiudet meillä tänä päivänä. Meillä on osaamista, meillä on tutkittua tietoa, mistä kouluhyvinvointi ja mielen hyvinvointi koulussa rakentuu. Ei muuta kuin otetaan vahvasti käyttöön. Tuomas, miten sä vastaat tähän samaan kysymykseen? No, tekee mieli kyllä kovasti kompata, mitä Marjo sanoi. Samalla tottahan toki akateemiset perustaidot on aina ytimessä ja sen takia me toki myös koulussa olemme. Ei toki tarkoita sitä, etteivätkö ne olisi tärkeitä, mutta kyllä mä ajattelen myös, että tunnetaidot, se kuinka me olemme itsemme ja toistemme kanssa ja myös yhteisössä, kyllä siinä on jotain aivan erityisen tärkeää ja lopulta voi ajatella, että se luo pohjan myös niille akateemisille taidoille, jotta meillä on hyvä olla, turvallista olla. Silloin me myös opimme niitä opetussuunnitelman muita osa-alueita. Miten te näette, miten tässä hetkessä me onnistutaan Suomessa näissä tehtävissä? Mikä noihin aiheisiin liittyen niin kuin toimii nyt hyvin ja missä olisi vielä niitä kohtia, mihin pitäisi oikeasti keskittyä? Juuri syyskuun Hesarissa Katariina Salmela-Aro nosti esille, että on tutkimustuloksia, että miten niin kuin epätasaisesti suomalaisessa koulussa näitä tunnevuorovaikutus, sosiaalisia taitoja vielä opetetaan. Eli tavallaan me ollaan menty eteenpäin. On ihan varhaiskasvatuksesta alkaen tunnetaitoja, kaveritaitoja, empatiataitoja opetetaan, mutta se ei ole systemaattista eikä ole kaikille lapsille ja nuorille tasavertaisesti saatavissa. Ja siihen pitää vaikuttaa tosi nopeasti, että ne on opetussuunnitelmassa, se on suomalaisessa koulujärjestelmässä ihan kansainvälisestikin me ollaan ihan etumetreillä tässä, että me ollaan saatu opetussuunnitelmiin tällainen osaaminen. Mutta miten se jalkautuu ihan jokaisen varhaiskasvatuksen, koulun, arkeen ja osaamiseen, niin siihen meidän tulee tehdä edelleen työtä. Vaikka Mieli ry:ssäkin esimerkiksi on tehty jo 20 vuoden ajan tätä juurruttavaa, osaamisen vahvistavaa työtä. Vastaanotto on ollut huikeeta, halutaan osaamista näihin taitoihin, mutta edelleen meidän pitää sitä vahvistaa ja viedä sitä opettajakoulutukseen, että se lähtee sieltä jo 5 vuoden opettajakoulutuksen aikana osaamisen lisääntyminen. Joo, Marjo sanoi yhden aivan erityisen tärkeän sanan, eli varhaiskasvatus. Kun puhutaan siitä, miten koulussa menee tai miten koulussa pärjättäisiin, miten kouluarki olisi hyvää, niin kyllä pitää katsoa juuri siihen, mitä ennen koulua. Kun varhaiskasvatus tuli mainituksi, niin ajattelen, että se mikä ehkä tässä ajassa on silti sitä hyvää tuohon kysymykseen liittyen, on se, että me ymmärretään tämä varhaisen merkitys. Ja jos me sanotaan, että koulussa pitää tunnetaito, opetusta, tietoisuustaitoja vahvistaa, niin kyllä kaikki lähtee siitä, mitä kodissa, mitä vanhemmat, mitä ennen koulua. Tämä on aivan ydintä ja se ei poissulje sitä, etteikö tämä olisi kaikkien yhteinen tehtävä, mutta ajattelen, että jos meillä onkin niin, että esimerkiksi koulussa tietoisuustaito, ajattelu, tunnetaito, kaveritaito, teemat vahvistuu, mutta silti sen niin kuin varhainen kasvun ympäristö jää laimeaksi, niin se on jopa aika ristiriitainen tilanne lapselle, lapsen kasvun kehityksen kannalta. Eli mitä pitäisi tehdä? Koulun näkökulmasta on se, että me nimenomaan vanhempien taitoja vahvistetaan ennen koulun aloitusikää. Esimerkiksi ensikodin väki, meillä on perheneuvoloissa jatkuvaluonteisesti tämmöisiä ihmeelliset vuodet ryhmiä, joissa annetaan vanhemmille taitoja, kuinka olen lapseni kanssa, kuinka hänen itsetuntoa, kehitystä, kaveritaitoja, sosiaalisia taitoja voin olla kehittämässä. Ja tämä on hirveän oleellista, että mitkä ne vanhemman kyvyt, kompetenssit,
ajattelumaailmat ovat. Eli tuo varhaiskasvatuksen kysymys niin, että me puhutaan aidosti siitä kodista, perheen taidoista, vanhempien taidoista. Joo, ennen kuin Jounin päästään tässä vielä vauhtiin oman kysymyspatterisen kanssa, niin mä komppaan tuohon siinä mielessä, vaikka itse koen, että on aika paljon miettinyt just kasvatukseen liittyviä asioita. On ollut kuitenkin 10 vuotta opettajana töissä ennen kuin sain ensimmäisen lapsen, mutta nyt kun on kotona 1-, 3- ja 5-vuotiaat, niin tässä 5 vuoden aikana on huomannut, että kyllä on itse joutunut oppimaan aika paljon taitoja, niin kuin miten lasta kasvataan semmoisessa niin kuin hänelle henkisessä turvallisessa ympäristössä, että on se ollut kasvun paikka itsellekin. Ilman muuta. Tunnesäätely, joka liittyy meihin vanhempiin itseemme, se on se, minkä lapsikin lopulta oppii. Me puhutaan paljon leikistä. Kuinka leikin lapseni kanssa? Ja niin yksinkertaiselta kun se kuulostaa, niin silti siinä on paljon asioita, joita huomioon ottamalla me päästään pidemmälle. Opitaan sinnikkyyttä, opitaan luovuutta, opitaan lapsijohtoista leikkiä. Näitä me neuvolassa tehdään ihan vanhempain ryhmien kanssa. Tosi tavallisia perheitä, mutta kuitenkin perheitä, joilla voi olla tiettyjä tuen tarpeita oman lapsen osalta. Mutta kun me ollaan liikkeellä ennen koulua, niin silloin me luodaan hyvät pohjat, joista lähteä eteenpäin. Ja silloin osana lapsiryhmää tämä lapsi pärjää, hänen taidot kehittyy ja hän liittää niihin taitoihin muita vertaisia. Olen ihan samaa mieltä ja nimenomaan, jos ajatellaan sitten varhaiskasvatusta vielä, että jos kaikilla lapsilla ei ole niin kuin kotitaustassa niitä samanlaisia valmiuksia, että saisi sitä vuorovaikutusosaamista, tunneosaamista siellä kodin vuorovaikutuksessa, niin turvallinen lapsiryhmä, jossa on turvallinen aikuinen, kun näitä harjoitellaan yhdessä, tunteiden tunnistamista, sanoittamista, tarinoiden, leikkiin mukaan ottamisen kautta, niin siinä jokainen lapsi samalla harjoittelee ja ryhmä on turvallinen. Joo. Ja sitten tässä tulee helposti ehkä semmoista keskustelua, että on se avutonta, että tällaista pitää niin neuvolaan mennä tämmöistä lapsijohtoista leikkiä opettelemaan. Ja sitten ensikodin väki antaa 10 minuutin tehtävän jokaiselle arkipäivälle ja sitten meillä on lomake, johon tunnistat omia ja lapsen reaktioita. Mutta mä sanon, että ne on taitoja, joita meillä tässä maassa ei ole vanhemmuudessa ollut siinä määrin, kuin pitäisi olla. Eli se on oikeasti niin kuin taitoperustaista. Ja kysymys ei ole siitä, että jotenkin me oltaisiin menetetty ne taidot. Voi olla, että me ei olla oltu niiden taitojen, tunteiden, asioiden äärellä ja lapsen kohdalla. Ja mehän monesti puhutaan nimenomaan näistä tunnetaidoista, että ne on ikään kuin tietyllä tavalla sisäsyntyisiä, vaikka nehän on samalla tavalla taitoja, mitä me voidaan oppia, myös me aikuiset. Joo, ja niitä opitaan ja opetellaan koko elämän ajan. Musta se on niin kuin vauvasta vaariin asti, että myös ikääntyessä, isovanhempana näitä taitoja voi oppia. Ja monesti se on juuri, että me olemme toinen toisillemme peilinä, että niitä opitaan vuorovaikutuksessa. Ja ihana, kun meitä kiellettiin vähän ydisemästä ja tälleen validoimasta. Mutta täytyy sanoa, että juuri näin, koska se, minkä Marjo sanoit, vauva, että miten ne varhaiset vuorovaikutushetket, tilanteet, ympäristöt, kiintymyssuhteet, nehän mukana me elämme, ne mukana me olemme. Ja tämä on sitten kuitenkin kysymys, johon me voidaan aina pysähtyä, että ihmisen kasvu ja kehitys ei lopu koskaan. Mutta se, että me niin kuin aikuinen nähdään myös tämmöisenä kehittyvänä olentona, on valtavan tärkeää, koska silloin juuri ne lapset, joiden kanssa me aikaa me vietämme, olemme ammattikasvattajia tai vanhempia, niin silloin he pääsee myös pidemmälle. Eli kaikki lähtee, kummallista kyllä, lapsen kohdalla niistä aikuisista, jotka häntä ympäröi. Koska se on se kysymys turvasta ja kiintymyksestä ja hoivasta, huolenpidosta. Ja tähän voisi palata jälleen tähän kouluun ja koulun kasvattajiin, ammattilaisiin, opettajiin. Eli niin kuin tuossa alussakin sanoin, niin minkälaiset valmiudet opettajakoulutus Suomessa tänä päivänä antaa tunne, vuorovaikutus, sosiaalisten taitojen, mielenterveystaitojen opettamiseen. Että niitä ei voi kaataa ylhäältä päin lapsille, lapsiryhmälle, vaan ne on taitoja, joita siinä opettajakoulutuksen aikana myös nuori, ammattiin valmistuva pedagogi saa itse
pitäisi saada itse harjoitella ja vahvistaa, reflektoida, mitkä on mun valmiudet jo aikaisemmin ja miten mä voin omia taitoja vahvistaa, minkälainen on, se myös kasvattaa sitä omaa työssä jaksamista, työhyvinvointia, että miten mä puran mun stressiä, kuormitusta, mistä mä kerään voimavaroja ja saan merkitystä elämään ja se kaikki. Niitä kaikkea pitäisi niin kuin siellä opettajakoulutuksen aikana 5 vuoden matkalla jo olla mahdollisuus harjoitella samalla, kun saada valmiuksia ihan pedagogisiin taitoihin. Juuri on tullut tutkimuksia esimerkiksi, miten hyvinvointi ja pedagoginen osaaminen, ne nivoutuu toinen toisiinsa. Kyllä. Ja jotenkin tämmöisen ehkä vakauttavan työotteen teema. Eli mitä on semmoinen vakauttava työote? Eli se ei ole sitä, jos lähdetään siitä liikkeelle, mitä se ehkä ei ole, niin että me tavallaan aika pistemäisesti käydään kurssi tai me käydään joku koulutus tai me niin kuin otetaan semmoinen huippuhetki vaikka näille tietoisuustaidoille, vaan se on tosi paljon arkea. Ja se on se kysymys meille, että miten se siinä arjessa näkyy, arjen rakenteissa. Aloitetaanko me kokouksemme palaverit vaikka pienellä harjoituksella, on se sitten hengitysharjoitusta tai tietoisuustaitoharjoitusta, jotka on tosi lyhyitä, muutamien minuuttien. Että uskalletaanko me tavallaan antautua tälle teemalle, koska se vaatii meiltä vähän semmoista heittäytymistä. Ja kyllä mä uusimpaan kouluterveyskyselyn tuloksiin, kun tulee, ja edelleen siellä se 40% 8-9-luokkalaista sanoi nytkin, että ei opettaja ole kiinnostunut mun kuulumisista. 40% koko maassa. Ja se on niin häkellyttävä tulos, koska mä jotenkin aina ajattelen, että näinhän se ei niin ole oikeasti. Opettaja on kiinnostunut suuremmassa määrin. Mutta se, mitä välittyy, on kuitenkin tuo. Tai että viikoittain kiusattuna olevien lasten nuorten osuus yläkouluikäisistä on kasvanut nyt viime vuosina. 23, eli nyt syksyn tuloksia viime keväältä, kun tullaan. Eli jotenkin ajattelin, että tässä on myös kyllä sillä tavalla aika kriittinen kohta, että vaikka ollaan menty eteenpäin, niin jotenkin sitä vaikuttavuutta me ei nyt siinä määrin saada. Joo, mä itse vähän niin kuin kritisoisin meidän aineenopetusjärjestelmää siinä mielessä, että miten se on rakennettu just tuossa, että jos sanot, että 40% oppilaista kokee, että aikuinen ei välitä. Tai ei ole kiinnostunut, mistä hänestä tuntuu. Mä oon siis itse ollut 10 vuotta aineenopettajana ja ne oppilaat tai opiskelijat, kun ne menee luokasta toiseen ja yksi opettaja näkee aina semmoisen lyhyen hetken ja sitten siinä on kuitenkin semmoinen omalainen paine siitä aineen opettamisesta siihen liittyen, niin jos seuraisi vaikka yhtä oppilasta koko sen koulupäivän, että miltä se koulu hänelle näyttäytyy, niin siinä niin kuin vaihtuu aikuiset, joiden vaikutuspiirissä on, mutta aina osana ryhmää ja mä en yhtään ylläty, vaikka joku menisi monta kuukautta koulussa ilman, että yksikään aikuinen ei niin kuin huomaisi tai kysyisi, mitä kuuluu tai muuta. Tuo on varmaan siis yksi osa totuutta, mutta itse asiassa jos me katsotaan sitä kouluterveyskyselyä niin kuin laajemmin, niin tämähän ei pelkästään rajoitu kouluun ja aineenopettajien aikuinen lapsisuhteessa, vaan myös me nähdään laskua siinä, että miten lapset ja nuoret kokee omien vanhempien, että voiko he kertoa omille vanhemmille, että tämä tavallaan niin kuin, että tämä on varmasti totta, mitä Pekka kuvasi, mutta mun mielestä tämä ehkä enemmän kertoo itse asiassa siitä, kun nämä kaksi asiaa tilastoa laskee, niin kun heikentyy molemmat yhtä aikaa, niin jollain tavalla niin kuin lasten ja nuorten ja aikuisten välinen yhteys katkeaa. Joo, toi on kiinnostava, koska pitkäänhän toi nimenomaan vahvistui, tämä kysymys siellä. Eli että pystynkö puhumaan vaikeista asioista omalle vanhemmalleni. Että toi käänne, kun se siellä on, niin se on tietysti tosi huolestuttavaa. Toki se luku on ollut korkea, siellä 90% tietämissä, mutta silti se on tosi oleellinen havainto. Eli varmaan liittyy yhtäältä siihen, että mihin se meidän aikuisten aika menee. On se ammattikasvatusta, on se kotikasvatusta. Ja kyllä me huomataan siis, kun kerroin tästä varhaisen vuorovaikutuksen teemasta ja sieltä neuvolamaailmasta, niin aika monella vanhemmalla, joiden kanssa me tehdään työtä ensikodissa, sillä neuvoloiden suunnalla on kokemus, että jotenkin mun lapseni esimerkiksi ei leiki. Ja se, mikä siellä tekijä
aika tyypillisesti saattaa olla, että ne häiriötekijät arjessa tulee ja keskeyttää sitä vuorovaikutusta jatkuvaluonteisesti. Ja tämä on jotenkin todella kurjaa ja yksinkertaistavaa, mutta joudun sen sanomaan. Mitä ne voisi Tuomas olla ne häiriöt? Voiko se vähän konkretisoida? Voin mä. Nyt meillä on toi kamera tuolla. Niin kyllä siinä on todella paljon tähän liittyvää. Että tavallaan, että mikä meitä niin kuin häiritsee. Siis meillähän on nyt tämmöinen ADT, uusin kirjainyhdistelmä ehkä tulossa, Attention Deficit Trait, eli itse luotu ja keskittymiskyvyn häiriö, käyttäytymistekijöitä, sanotaan nyt näin suomeksi. Ja tähän se liittyy. Eli jokin meitä keskeyttää sellaisessa vuorovaikutuksessa, jossa pitäisi olla pitkäjänteisesti rauhassa. Vaikka leikin teema on sitä. Kyllä, ja sitten juurikin näin ja ajatellaan, että miten toisaalta hyvin yksinkertaista on tämä arjen hyvinvoinnin rakentaminen. Se on vähän niin kuin sitä tylsää arkea myös. Ajatellaan pienlapsperhettä tai yhtä lailla murrosikäisten nuorten kanssa. Rajoja, rakkautta, aamupuuroa, iltapalaa, kohtaamista. Eli hyvin Tuomas nostit näitä haasteita just, että mikä vie siltä kohtaamiselta tilaa. Joo. Mikä on syöppönä siellä. Yksi semmoinen hyvä esimerkki oli, kun tuossa tehtiin oman perheen kanssa kaikkia reissuja, itsellä 4-luokkalainen tytär, niin reissuja ja kaikkia tosi hienoja juttuja. Ja sitten mä kysyin lapselta, että mikä oli se paras juttu tänä kesänä, niin hän muisti sen ihan superjuttuna sen, kun me pelattiin lautapeliä kerran yksi ilta pelkästään. Aika kaikkeen niiden miltä susta tuntui? Se oli pysäyttävää. Niin. Se oli pysäyttävää. Mahtavaa. Mitä te näette, että kun nyt ollaan puhuttu niin kuin, vähän niin kuin toimintakulttuurissa, vähän millaiset asiat on tärkeitä koulussa, jotka tukee ikään kuin sitä lasten ja nuorten hyvinvointia ja mielenterveyttä vähän kotona, niin mitkä vielä on sellaiset, jos konkretisoi vielä, että mitä on parasta, mitä esimerkiksi Tuomas aikuiset voi tehdä lasten ja nuorten mielenterveyden eteen koulussa ja Marjo ehkä sitten vielä jotenkin koulukontekstissa? Joo. No, kyllä mä jotenkin haluan ottaa koukkua tuosta vielä edellisestä, eli tästä sanasta tylsä. Eli jos mä ajattelen nyt niin kuin isosti aikuiset ja mä ajattelen yhteiskunnan tason, niin kyllä meidän pitäisi todella niin kuin vähentää sisältöä siinä suhteessa, että me oikeasti mietitään ihan opetussuunnitelman lähtöisesti, että mihin me keskitytään, mihin me se aika käytetään, joka meillä on. Ja se ei poissulje sitä, että se opettajan autonomia, mikä on kauhean tärkeää ja meillä hieno luottamuksen osoitus ammattilaisia kohtaan ja se viisaus, miksi me ollaan näin kehittynyt yhteiskunta, että sille annettaisiin niin kuin lisää arvoa. Eli jotenkin, kun puhutaan tämmöistä ydinainesanalyysistä, niin meidän pitäisi niin kuin miettiä, että mitä kaikkea tähän pöydälle mahtuu. Sinne ei mahdu niin paljon kuin me tänä päivänä ajateltaisiin. Ja tämä tylsyyden teema on aivan mahdottoman tärkeä, koska pitää olla sitä niin kuin viipyilevää tylsyyden aikaa, sen sietämistä myös. Sen sietämistä, että kaikki ei ole aina täynnä. Ja me ollaan jotenkin aika täynnä. Kyllä mä ajattelen, että toinen kohta on se, että miten vaikka näitä kouluterveyskyselyn tuloksia kouluyhteisössä, kun tullaan sille tasolle, miten niitä käsitellään, avataan. Miten me pysähdytään katsomaan, mitä tämän meidän oppilaitoksen koulun lapset, nuoret vastasivat. Ja tässä se avoin mieli. Jotenkin vielä semmoinen ei-tietämisen positio. Että me ei niin kuin lähdetä, kun nopeasti me lähdetään niin kuin perustelemaan, mistä tässä on kysymys tai mistä tässä ei ole kysymys. Ja me otetaan ne meidän suojat päälle. Se on kauhean tavanomaista ja jotenkin ymmärrettävää. Mutta se olisi tärkeää, että me yhdessä. Ja kolmas on sitten se niin kuin lasten kanssa. Ja ajattelen myös, että se lämpö, mistä me ehkä tässä puhutaan myös, on aidosti vaatimista. Se ei ole niin kuin, että me vaan helpotetaan. Ei. Se on ihan semmoista rakkaudellista vaatimista, että sä pystyt ja sun on pystyttävä. Koska tämä maailma on tällainen, että aamulla pitää herätä ja läksyt pitää tehdä ja sä pystyt. Ja tässä tullaan siihen pystyvyyden teemaan. Eli se viesti, että sussa on taitoja. Ja jos me ei olla vielä ihan perillä, niin ne on ehkä taitovajeita tai puutoksia. Mutta kysymys ei ole siitä ihmisestä, persoonasta, vaan on kysymys niistä taidoista.
Ja nämä 3 tasoa, se yhteiskunnan, yhteisön, johon liittyy aikuiset ja sen lapsen kohtaamisen, niin mä ajattelen, että lopulta aika yksinkertainen kolmikko. Nimenomaan. Yksinkertainen kolmikko, juuri näin. Ja miten pitkäjänteistä työtä se on. Ja miten, jos ajatellaan toimintakulttuuria koulussa, hyvinvointia vahvistavaa, niin kyllähän se on johtamisella paljon merkitystä. Miten johto kuljettaa, keskusteluttaa koulun arvoja, kouluyhteisön arvoja, ottaa siihen koko yhteisön mukaan. Opettajat, moniammatillisen henkilöstön ja niin kuin Tuomaskin sanoi, oppilaat, nuoret toimijoina. Yhdessä rakennetaan sitä hyvinvointia vahvistavaa kulttuuria. Ja siinä se yhdessäolo, kohtaaminen, vahvuuksien tunnistaminen, niin kuin sanoititkin, että se on välillä ihan niin kuin sitä kovaa työtä. Opitaan ja opiskellaan, kannustetaan myös pettymysten hetkellä. Nähdään, että on voimavaroja, mennään eteenpäin. Kuunteleminen, kuulluksi tuleminen, se nousee myös ja kohtaaminen. Mikä merkitys sillä on nuorelle kouluyhteisössä, että se antaa voimavaroja, mä tuun nähdyksi. Mä oon merkityksellinen, mä kuulun tähän yhteisöön ja se tuo sitä oppijan intoa myös. Innostuu oppimisesta. Mä olen tärkeä pala tässä yhteisössä. Sitten systemaattisesti myös näiden taitojen harjoittelu. Tiedetään, että ne ei synny itsestään, niin kuin tuossa hetki sitten puhuttiin. Ja ryhmäytyminen. En tiedä, toivottavasti ei ole enää sitä, mutta on ollut paljon kouluissa myös, että ryhmäytymispäivä on syksyssä. Tosi tärkeä, hieno juttu. Liputan, mutta kun sitä ryhmäytymistä pitäisi tehdä jokainen kerta, kun luokka tulee yhteen. Se on ryhmä ja niihin niitä pedagogisia taitoja. Miten hetkessä rauhoittaa ryhmää, tehdä siitä yhteisen tälle tunnille, tälle kokonaisuudelle. Eli siitä nostit esille tätä aineenopettajapuolella, että monesti myös se aineen hallinta, sisällöt vaativia, ja Tuomaskin sanoit sitä, että meillä on vaativia sisältöjä. Ja se kasvu yhdessä, sille se oppiminen ja ainesisältöjen haltuunottaminen myös rakentuu. Onko siellä jotain konkreettisia esimerkkejä mielessä jossain vaikka tietyssä yksittäisessä koulussa tai jossain, missä on niin kuin hyviä käytänteitä otettu käyttöön? Joo, mulla tulee vaikka 3 ja lähdetään liikkeelle sieltä varhaiskasvatuksesta. Mä sanon ehkä ihmisiä, koska mä ajattelin, että he niin kuin tavallaan tekee todeksi sen, mitä on sitten niin kuin päätetty vaan tehdä. Antti Kylliäinen on kiinnostava hahmo, joka on päiväkodeissa tuonut nimenomaan tämmöistä hyvekasvatusta näkyviin. Ja sitä on tehty muun muassa Espoon suunnalla ja eri puolilla Suomea. Hienoa työtä, joka on niin kuin konkretisoinut sitä, mitä ne arvot on. Puhutaan niin arvoista, ne on aika juhlallisia ja niistä me lähdetään usein liikkeelle monissa organisaatioissa. Voidaan ajatella, että päiväkotikin on itse asiassa organisaatioyhteisö. On määritelty hyveitä, eli mikä tekee meistä hyviä ja mikä tekee meille hyvää. Ja teon sanoja. Mä kiitän, mä moikkaan kun tulen päiväkotiin, mä sanon heipat kun mä lähden. Eli teon sanoja. Ja se on minusta todella kiinnostavaa, että näissä päiväkodeissa on päästy eteenpäin myös siinä niin kuin yhteisön hyvinvoinnissa. Ja nyt me puhutaan tosi pienistä lapsista, varhaiskasvatusikäisistä. Eli ne hyveethän liittyy siihen, mitä me teemme. Ja näinkin pienet lapset kannattelevat niitä hyveitä omassa toiminnassaan, eli käytöksessä. Mun tulee tuohon mieleen päiväkoteja, joissa on otettu näitä mielenterveystaitoja vahvistavia pedagogisia välineitä käyttöön, niin esimerkiksi sellainen kuin eläinlasten tarinoita, eläinhahmot, hyvin erilaisia persoonaltaan, harjoittelee näitä taitoja, on vähän semmoista foorumteatteri-tyyppistä tarinaa siinä, ja siinä on just esimerkiksi leikkiin mukaan ottamisen taitoja harjoitellaan. Ja sitten lapset osallistuu siihen, miten se tarina jatkuu, kun se pysäytetään, että otetaan, ei jätetä syrjään. No sitten tämän
jälkeen niin lapset 4-vuotiaat lähti naulakolle ja ulkovaatteita laitto päälle ja sai varmasti myös apua tähän pukemiseen, niin siinä kaveri sanoi toisillensa, että muistetaan sitten tänään, että ei jätetä ketään leikin ulkopuolella, että otetaan kaikki mukaan. Just näin. Ja nämä on tosi pienissä ihmisissä olevia ominaisuuksia. Kyllä. Me nähdään, että itse vauvoilla, pienillä ihmisillä on jo tavallaan se empatia ja solidaarisuus vertaisia kohtaan. Halutaan auttaa, mutta se pitää tehdä näkyväksi. Ja onhan se toki myös, tulee hyviä viestejä siitä, kun varhaiskasvatuksessa tunnetaitoja harjoitellaan, niin kyllähän sitten nämä pienet harjoituttaa vanhempiaan kotona. Totta kai. Ja tässä mä ajattelen silti, että tarvitaan se molemmat. Että kun vanhempien kanssa tietoisesti pysähdytään, niin silloin me ei koskaan ajatella, että se on niin kuin lapsi kannattelee, vaan aina aikuinen on se, joka kannattelee. Mutta tämä on hyvä kysymys, että miten esimerkiksi meidän vanhemmille, päiväkoti-ikäisten lasten vanhemmille, vaikka eskari-ikäiset, otetaan se, koska se on sitten jo kuitenkin kattava joukko vanhempia sitä ikäryhmää. Miten me pysähdytään vanhempien kanssa näiden tietojen ja taitojen kohdalla? 2 muuta nimeä mun tekee mieli sanoa tuohon kysymykseen on ilman muuta varmasti koulupodcastin ehkä käynytkin, en tiedä, mutta Kaisa Vuorinen, siis positiivinen pedagogiikka. Kaisa oli ensimmäinen. Ihan mahtavaa. Jakso numero 1. Kyllä, ja me olemme itse asiassa mainostan niin Suomen ensimmäinen positiivisen kasvatuksen koulu, mistä itse tulen. No niin, no näinpä. Emmekä tätä tienneet, niin se täytyy sanoa, että siinä on musta jotain tosi oleellista. Ja kyllä semmoinen ratkaisukeskeisyys, Ben Furman muksuopin kehittäjä, ajattelija, niin kuin tuo jotenkin mukanaan taas kerran sen, että kysymys on taidoista, joita yhteisö kannattelee, joita yhteisö tukee, jotka on niin kuin meille mahdollisia. Ja joita yhteisössä harjoitetaan. Juuri näin. Taitoja. Paljon hyvää. Mä haluan itse asiassa mainostaa, että en mainostanut vain itseäni. Niin meillä on ollut siis käytössä Mieli ry:n hyvän mielen taitomerkit, jotka on aivan erinomaista materiaalia nimenomaan helposti käyttöön otettavissa koululle tunne- ja vuorovaikutustaitoharjoitteluja. On siellä muutakin laajemmin, mutta mun piti justiinsa sanoa siitä, kun hyviä esimerkkejä kysyttiin, niin on se huikeeta, että nyt on 1-9 hyvän mielen taitomerkki. Se on kaikkien käyttöön otettavissa ja siellä harjoitellaan monia mielenterveystaitoja, kuten tunnevuorovaikutustaitoja, itsetuntemusta, huolen puheeksi ottamista ja on alueita, oliko se nyt Pirkanmaan alueella, että kaikissa kouluissa on otettu käyttöön. Ja mikä mahdollisuus siinä on, kun näitä taitoja harjoitellaan sitten systemaattisesti sieltä ihan 1 alkaen koko perusopetuksen ajan. Eli siinä onkin tällaiselle vaikuttavuustutkimukselle, tutkijoille yliopistossa hyvää kohtaa, että lähteäpä seuraamaan, että miten tällainen osaaminen voi karttua. Ja nyt on myös tullut varhaiskasvatukseen rauhametsä, että miten tällaisia taitoja harjoitellaan systemaattisesti varhaiskasvatuksessa. Että juuri tähän palaisin, että meillä on paljon osaamista, meillä on tutkittua tietoa, meillä on pedagogisia huipputason välineitä, niin ei muuta kuin ne pitäisi nyt levittää vahvasti, juurruttaa koululaitoksiin, varhaiskasvatukseen, ottaa käyttöön, antaa johdolle osaamista, antaa ammattilaisille osaamista, rohkaista. Ehkä myös rohkaisu on yksi tärkeä asia, että kaikki voi ottaa nämä haltuun ja näitä voi harjoitella samalla, kun siellä pedagogina on koulun aikuisena, niin myös mä saan itse harjoitella näitä. Mulla on teille kiperä kysymys. Hyvä. Nyt jos vähän seurataan edes 50 vuotta, niin näistä on puhuttu Kyllä. paljon. On paljon erilaisia työkaluja, mitä tekin mainitsitte, hyviä esimerkkejä. Ja voisi kuvitella vaikka 50-luvulla mun isä tai isoisä, niin ei ollut näin paljon puhetta tähän liittyen. Mutta samalla nykyhetkessä tuntuu, että se mielen ongelmat, haasteet, todennäköisesti just älylaitteet, liikkumattomuus. Tämä on varmaan aika yksinkertainen, mä luulen, ja eriytyminen sille, että kyläyhteisö tai perheyhteisöt hajoaa, niin tuo sitä painetta. Ja kouluissa nyt on paljon työkaluja, mitä voisi tehdä, ja sitten paljon muutakin kasataan koko ajan lisää.
ja se on täynnä. Mistä pois? Mistä lähdetään ottamaan pois, jotta saadaan tilaa hyvinvoinnille? Niin, rauhoittaa tilannetta, niin kuin aikaisemmin jo on puhuttu, että mistä se kasvuympäristö saa voimansa kaikkeen siihen, mitä siellä on tärkeää. Ihan sisällöllisiä asioita opetetaan, mutta mikä on se ydin? Alkuviikosta olin tällaisessa seminaarissa kuin Kriisinkestävä Suomi. Todella mielenkiintoinen, oli tutkijoita, opetusalan huippuosaajia ja siinä jotenkin nousi musta niin upeasti se, mitä on itsekin puhunut, että koulu, kasvatus, niin se on ihan yhteiskunnan kivijalka. Sen eteen on tärkeää tässä ajassa tehdä töitä ja jotenkin kirkastaa arvoista. Puhuttiin hetki sitten, mikä on se ydin, mikä antaa voimaa ja opettajille, koulun johdolle. On tullut just tuloksia rehtoribarometrista, että yhä useampi rehtori on myös kuormittunut ja uupunut. Me ei saada niin kuin menettää sitä upeata Suomen opettajakoulutustasoa. Meillä on huippuosaajia opetuksen ammattilaisina johdossa. Heidän hyvinvointinsa ja vahvistaminen ja että työ on äärettömän merkityksellistä, sillä tällä koulun kasvatuksen kivijalalla me rakennetaan yhteiskuntaa. Ja siellä niin kuin se arvot, hyvinvointi, mielen hyvinvointi keskiöön ja sen päälle rakentuu oppimaan oppiminen ja se matka nuorella sitten kohti jatko-opintoja. Siellä rakennetaan myös työelämätaitoja. Tämä kysymys on tosi rehellinen ja se on raaka, mutta siksi se on juuri niin kuin kohdattava. Koska tähän me emme ole oikeasti vastanneet. Se on fakta. Ja opetusministeriössä, kun olin 7-8 vuotta ja tuli semmoinen olo vähän nyt ehkä juuri tuossa hetki sitten, että nyt siellä tehdään taas hyvää valmistelua ja tässä virkamiehenä sitten luen 150 eri lausuntoa, miten taas kerran kaikkien aineopettajajärjestöjen, kaikkien mielenterveystoimijoiden, kaikkien lapsen nuorisojärjestöjen juuri se oma agenda on se kaikista tärkein, jota pitää lisätä. On se liikuntaa, on se taideaineita ylipäänsä, matemaattista, luonnontieteellistä, äidinkielistä puhumattakaan. Eli me ollaan nyt niin kuin kohdassa, missä me emme tähän ole vastanneet. Mun ensimmäinen kohta, ja ajattelin, että se on aidosti nyt niin kuin myös kehityspsykologisesti perusteltavissa, on juuri tämä meidän varhainen. Eli tavallaan ratkaisu kouluun on siinä, mitä me tehdään ne kaikki ihmisen ensimmäiset elinvuodet, alkaen raskausajasta. Tämä on se juttu. Se on se kohta, mihin pitää nyt satsata. Siihen pitää investoida ja siitä on paljon tietysti tutkimustietoa, hyvin myös vaikka talouden puolelta. James Heckman on tullut monelle tutuksi talousnobelisti, joka osoittaa tutkimuksillaan juuri yhteiskunnan investointien merkitystä tässä varhaisessa vuorovaikutuksessa. Siihen pitää laittaa nyt panokset ihan eri tavalla, jotta me ei jouduta tavallaan koulun suunnalla tekemään niitä raakoja valintoja, jotka on sitten eittämättä edessä, kun homma ei enää kerta kaikkiaan toimi. Ja nythän kouluterveyskyselyn tuoreet tulokset osoitti, että kaikesta tästä hyvästä kehittämisestä, välineistä, lisääntyvästä tutkimustiedosta huolimatta, me ei mennä parempaan suuntaan. Siis tämä on heikentynyt se kokemus, miten mä tulen kuulluksi. Kiusaaminen on lisääntynyt, ei vähentynyt ja niin edelleen. Eli siinä kohtaa nyt tämä varhainen on se ensimmäinen ja ajattelin, että siellä se viisaus lepää. Toinen on sitten kyllä koulun opetussuunnitelma, tuntikehys ja ajattelen kyllä tässä sitä meidän niin kuin alkuopetuksen kohtaa. Eli ihan ykkös-kakkosia ja näihin nivelvaiheisiin ylipäänsä satsaamista, että mitkä pohjat me sieltä luodaan ja mikä on se koulukulttuuri, mihin mä tulen osaksi ensimmäiseltä, toiselta, kolmannelta luokalta. Ja ajattelen tässä vaikka ihan semmoista niin kuin vastuuteemaa. Sen verran lasten kanssa työtä tehneenä uskallan sanoa, että me joskus aikuiset vähän niin kuin vältellään sitä kysymystä, että lapsi ikätason mukaisesti
on nimenomaan välttämätöntä kantamaan omaa vastuuta. Vastuuta kavereista, vastuuta kiusaamattomuudesta, vastuuta läksyistä, vastuuta oppimisesta, vastuuta. Ja se on kaunis sana, kun me tavallaan ajatellaan, että me vastuutetaan asioista, jotka ei hänelle kuulu. Ja tällä mä ehkä tarkoitan juuri sitä, että siihen kulttuurilliseen pitää panostaa aivan ehdottomasti sieltä meidän koulun alkuajoista vielä vahvemmin kuin tänä päivänä tehdään. Ja että koti tukee tässä. Ja nyt sitten se ratkaisu ei synny siitä, että nyt luokanopettajat ja reksi ja sitten oppilaitoksen muu henkilöstö tätä tekemään, vaan se vaatii kyllä ihan aidosti myös niin kuin järjestöjä, seurakuntia, semmoista systeemistä yhteisvaikuttavuutta, jossa me luodaan rakenteet ja me luodaan tämmöinen implementointi eli toimeenpano oikeasti niin, että me myös siihen kulttuurilliseen päästään kiinni. Ja se kulttuurinen lopulta luo sen, että mä myös ne akateemiset tiedot ja taidot, kyllä, puhutaanko maantieteestä, historiasta, biologiasta, pystyn hallitsemaan. Mutta kyllä mä vähän huomaan ajattelevani, että niiden aika voi olla myöhemminkin, kun tänä päivänä on. Joo, ja tuo varmaan, kun sä puhut, että varhainen vaikuttaminen ehkä sitten vielä niin kuin luokan opetuksen puolella, niin se on ehkä myös, mikä voisi olla ylipäänsä mahdollista. Että sitten jos mietitään vaikka aineopetuspuolessa, kevennetään jostain, eli puututaan tuntimääriin. Jos nyt kuvitellaan vaikka, että jokaisesta oppiaineesta leikataan puolet opetettavasta sisällöstä pois, jotta tuodaan näitä kaikkia muita vahvuutta tai vahvuuksia tukevia asioita, niin sehän tarkoittaa, että puolet opettajista on työttömiä. Se on niin kuin, koska meillä on mun mielestä globaalisti äärimmäisen mahtava järjestelmä. Meillä on just autonomia, mistä puhuitte, mutta meidän palkkaus myös perustuu sitten niin kuin yläkoulusta eteenpäin tasan niihin opetettaviin tunteihin. Niin, jotenkin niin kuin se, että se hyvinvointiosaaminen on siellä sisällä. Eli ei se ole jotain, jota otetaan niin kuin pois ja lisätään niin kuin yksittäisiä tunteja, koska se hyvinvointiosaaminenhan on jokaisessa hetkessä siellä. Jokaisessa kohtaamisessa. Jokaisessa kohtaamisessa. On se sitten minkä aineen, kotitalouden, biologian, liikunnan, matikan, niin se on kaikessa siellä sisällä. Ja tässä musta niin kuin meidän täytyy saada sitä ajattelun muutosta, että ei lapsen, nuoren kasvu ja kehitys, se vaatii aikaa. Se ei ole muuttunut samalla tavalla kuin tämä yhteiskunnan vauhti on muuttunut ja tullut kaikki tämä. Ne tarvii siihen kasvuunsa aikaa, tilaa ja siihen ne ympäristöt, yhteisöt, missä lapsi, nuori on päivittäin. Tässä puhutaan vahvasti koulusta, se voi olla harrastus. Tosi tärkeä yhteisö, missä tätä kasvua, kehitystä tapahtuu vuorovaikutuksessa. Eikä se, että se oppiminenkin niin kuin vahvistuu, kun se rakentuu sille turvalliselle arjelle. Ja kyllähän me tiedämme, miten esimerkiksi lukiossa nuoret joutuu tekemään tosi varhain, tosi isoja päätöksiä niin kuin, ja semmoista painetta tuodaan siihen, että mihin suuntaan. Miksi sitä matkaa, lukiomatkaa tai ammatillisen koulun matkaa ei saisi käydä rauhassa? Se pitäisi saada käydä enemmän rauhassa, että saan samalla kasvaa henkisesti, psyykkisesti ja siihen rakentaa sitä mun tietoperustaani. Ja siinä aikuisten merkitys on tärkeä näissä ympäristöissä. Koulu, harrastus, nuorisotyö, kaikki ne ympäristöt. Joo, musta oli tärkeä, Marju, sinulta, miten sä toit sen tavallaan kaikissa tilanteissa liikkuva hyvinvointityö. Ja kyllä ehkä se yksi teema on toisaalta myös se meidän aineenopettajajärjestelmä, kun nyt puhutaan, että miten me annetaan niin kuin läpileikkauksena ne tiedot ja taidot, joita me myös tarvitaan tämän hyvinvointityön tekemiseen. Niin kuin läpileikkauksena, jotta se toimisi juuri niin kuin sanoit, kaikissa niissä kohtaamisissa, kaikissa niissä tilanteissa. Ja tässä mä ajattelen, että on myös tärkeää, että se systeemisyys tulee ajatuksessa, että mä en puhu siitä, mitä mä teen niin kuin toiselle. Mä en voi ulkoistaa itseäni. Se lähtee minusta. Miten mä voin, miten mun mieli on,
miten mä pystyn liittymään, mitä minussa liikkuu. Ja musta se on sillä tavalla, uskon ajatella aika niin kuin tehokastakin, niin kuin lähtee niistä aikuisen myös ihmisen tarpeista tai vajeista, taitopuutoksista liikkeelle, koska silloin me oikeasti pysähdytään siihen, että se instrumentti olet sinä. Tämä on tosi hyvin sanoitit, Tuomas, instrumentteja. Olemme me jokainen, on sitten vanhemmuuden kautta tai sen kautta, että on ammattina toimia lasten ja nuorten kanssa ja toit esille myös tämän varhaisen vuorovaikutuksen. Meillä on niin kuin esimerkiksi neuvolatyö, jos ajatellaan niitä yhteiskunnan pilareita. Meillä on hyviä rakenteita ja ammattilaisia siellä, miten niissä kohdissa voidaan myös kohtaamisosaamista vahvistaa. Joo, ja sitten mä ajattelen tästä niin kuin aikaikkunasta, aikabudjetista, että mihin me aikamme käytämme, niin siinä on pakko tehdä valintoja. Ja kyllä mä olisin niin kuin halukas näkemään, että tehtäisiin ihan semmoinen laadullinen arvio, minkä opettajat, minkä huoltajat, minkä lapset kokevat järkeväksi ajankäytöksi. Mennään siihen arkeen, tutkitaan tätä, tehdään kunnon aineisto ja haluaisin ajatella, mä tiedän, että tämä jakaa mielipiteitä ja niin se saa jakaakin, mutta kyllä mä huomaan, että esimerkiksi tämä niin kuin sähköinen viestintä kodin ja koulun välillä. Mä en ole lainkaan varma, onko tämä järkevää ajankäyttöä niin kuin monestakin suhteesta. Ja edelleen se tarkoittaa totta kai aina sitä, että sillä on myös paljon hyvää. Aina kaikessa on kaikkea hyvää. Mutta se ei niin kuin tarkoita sitä, että se on silti perusteltua ja järkevää, koska jokin voi olla vielä arvokkaampaa. Eli ihan yhtenä esimerkkinä en ole lainkaan varma, tarvitsevatko huoltajat tuntimerkintöjä jokaisesta tunnista lapsensa osalta. Että tavallaan vaikka niitä aina tuliskaan, niin silti mä olen huolissani, jos mun pitäisi ammattilaisena opettajana, jota en siis olen teologi, ettei tule väärinymmärrystä, niin kuin miettiä, että minkälaisia merkintöjä mä nyt vaikka täältä annan. Jos mä en annakaan, mä en ehdi antaa nyt Villelle merkintää sinne kotiin, niin sitten mä koinkin vähän niin kuin huonoutta, koska kuulen juuri, että Maija kollegani taas on niin kuin läpäissyt ihan kaikille jonkun merkinnän suunnilleen. Mä huomaan, itse asiassa tuo on tärkeä teema, koska me kaikki ollaan varmasti yhtä mieltä, että me tarvitaan vuorovaikutusta enemmän koulun ja kodin välillä. Ja yksi semmoinen, kun lapsi tulee varhaiskasvatuksesta perusopetukseen, niin yksi semmoinen iso palaute, mitä tulee vanhemmilta, on se, että ei enää kuule, miten lapsella menee koulussa, että tulee niitä merkintöjä ainoastaan tai Vilma-viestejä. Mutta meillä on kaikilla ollut pieni lapsi, niin mehän muistetaan, miten se menee. Me mennään hakemaan lapsi, me kohdataan ihminen siellä pihalla ja me keskustellaan muutamalla lauseella, että miten se päivä on mennyt. Inhimillistä vuorovaikutusta merkintöjen ja viestien sijaan. Sitä mä peräänkuuluttaisin. Kyllä. Ja jos ajatellaan sitä, puhutaan kohtaamisesta, mutta ymmärretäänkö me siinä yhteisössä esimerkiksi, että mistä se kohtaaminen rakentuu? Siihen, niin kuin sanoitit, niin löytää se tila, aika, tietoinen läsnäolo ja siinä hetkessä olla vuorovaikutustaidoilla läsnä, niin tiedämme, että hyvä kohtaaminen voi tapahtua vaikka alle minuutissa. Ja siitä voi jäädä tosi syvä jälki. Mä oon tullut nähdyksi, kuulluksi, mut on otettu huomioon ja se voi kantaa ihan mielettömästi. Kyllä. Ja tämä on niitä valintoja. Meidän pitää valita, mikä kohtaaminen me niin kuin valitaan, mikä kohtaamisen muoto. Ensikodin työssä meillä on tämmöinen palautetietoisen hoidon malli. Mä ajattelin, että se antaa kivan näkökulman keskusteluun. Eli asiakkaiden kanssa, jotka meillä on ympärivuorokautisessa kuntoutuksessa tai avokuntoutuksessa, eli aika intensiivisessä kuntoutuksessa ja tuen piirissä, upeita perheitä, hirveän tavallisia asioita, ihmisiä, mutta siellä on niin tuen tarpeita, niin elämässä on. Joka viikko tehdään tämmöinen palautetietoinen arvio siitä, kuinka minä voin, eli kuinka asiakas voi. Hän arvioi tietyllä mittarilla ja sitten hän arvioi toisella mittarilla meidän yhteistyösuhteen allianssi, joka ennakoi todella paljon sitä, miten asiat tulee menemään tai onko vaikka riski sille, että tietyt prosessit keskeytyvät. Me tehdään se joka viikko.
En mä ehdota tässä, että joka viikko koulussa tarvitsisi tätä tehdä, mutta se vaan niin kuin kertoo, että tähän menee itse asiassa ihan muutama minuutti, koska siitä ei tule niin kuin rutiininomaista, vaan siitä tulee sisäistettyä. Ja sitten me pystytään seuraamaan aidosti, että missä kohtaa me mennään. Tämä on tutkimusperustainen hyvin vahvasti. Siellä on tietyt liikennevalumallit, jotka myös sitten kertoo nopeasti ammattilaisille, että okei, vedetään tosi kivalla tasolla, kaikki hyvin. Tai jos me nähdäänkin, että okei, nyt on joku droppi, joka olisi kauhean tärkeä esimerkiksi ennakoida, koska se puheeksi tulee paljon myöhemmin, jos sitä emme näkisi siinä meidän palautetietoisessa prosessissa. Niin tähän liittyy myös lasten ja nuorten hyvinvointiin mitä suurimmassa määrin. Eli on aidosti myös sellaisia välineitä, joita voitaisiin käyttää, ja jotenkin nyt meidän aika menee aivan kummallisiin asioihin. Itsehän siis liityin Vilma-joukkoihin kovin myöhäisherännäisesti muutama vuosi sitten vasta, vaikka lapseni esikoinen nyt jo kirjoittaa. Ihan uskomatonta, mihin me tätä tarvitsemme. Ja tiedän heti, että sitä tarvitaan 1, 2, 3, mutta niin tarvitaan kaikkea muutakin. Mieli ry:ssä on nyt muutaman vuoden koulujen kanssa ja rehtoreiden koko opetushenkilöstön kanssa on tällaisia pilottikokonaisuuksia, että miten sitä mielen hyvinvointia vahvistavaa toimintakulttuuria yhdessä rakennetaan. Ja siihen on noussut ihan selkeä iso tarve ja halu. Ja mikä niin kuin innoittavaa, että se on johtamisen näkökulmasta noussut. Että halutaan siihen niin kuin sitä osaamista, halutaan, että sitä avataan yhdessä yhteisön kanssa, että mitä me jo tehdään hyvin. Meillä on, niin kuin aina tällaisissa, kun lähdetään kehittämään, niin löydetäänkin sitä, että meillähän on näitä vahvuuksia meidän toimintaympäristössä, koulun arjessa ja mitä me systemaattisesti sitten lähdetään kuljettamaan eteenpäin. Ja se on sitä palaa jälleen siihen yhteisön arvokeskusteluun, kaikkien mukaan ottamiseen ja siihen, että pitkäjänteisesti lähdetään viemään eteenpäin. Ja samaa on kuullut nyt muilta, mitä mä oon ollut, kerroin tuosta alkuviikon seminaarista, mitä on ollut yliopiston opettajakouluttajien kanssa yhteydessä, ministeriön opetushallituksen kanssa, niin eri puolelta nousee tämä sama viesti, että siihen hyvinvointia, mielen hyvinvointia vahvistavaan toimintakulttuuriin lasten nuorten kasvuympäristöissä. Siihen on nyt aika satsata nopeasti ja vahvasti. Mulla on tuohon liittyvä kysymys. Mä ekana kysyn, sitten mä pohjustan, sitten mä annan teille vastausvuoron. Mutta se kysymys tulee olemaan, että kenellä on se niin kuin ratkaisun avain tai kenellä pitäisi olla nyt se vastuu, että ottaa sen niin kuin kopin ja nyt pohjustus. Että ja liidin kokonaisuudesta tietyllä tavalla. Kyllä. Jokainenhan meistä pystyy tekemään näitä valintoja arjessa. Jokainen opettaja tai jokainen varhaiskasvattaja, niin se pystytään lisäämään jotain. Sitten taas, jos mä mietin opettajan näkökulmasta, voi kokea tiettyä avuttomuutta tai siihen, että katsoo omaa lukujärjestystä, missä luokissa pitää minäkin minuutilla olla, kenellekin laittaa just mitäkin merkintöjä sen koulun kulttuurin tuomana ja sitten saattaa riippuen onko nyt yläkoulussa tai alakoulussa, mutta jos on vaikka aineopetuspuolella, nostan sitä taas kuin itselle lähinnä, niin lapset vaihtuu koko ajan, siinä niin kuin ryhmät vaihtuu ja juoksee ja voi niin kuin tuntuu pientä avuttomuutta, koska se rakenne ja miten se koulu on viritetty, niin se ei välttämättä tue sitä täysin. Ja sitten niin kuin ääriesimerkkinä mä tiedän, siis on olemassa kouluja, ei Suomessa, mutta jos katsotaan niin kuin rajojen ulkopuolella, missä on järjestelmätasolla tehty, te puhutte nyt vaikka, että muutama minuutti riittää, mutta esimerkiksi on kouluja, jossa jokainen oppilas saa 15 minuutin kahdenkeskisen keskustelun häntä ohjaavan opettajan kanssa joka ikinen viikko, joka ikinen niin kuin kuukaudesta toiseen, vuodesta toiseen. Sama opettaja voi olla vaikka 6 vuotta. Niin kuin kohtaa vartin joka ikinen viikko, kysyy mitä kuuluu, miten menee. Ja se on rakennettu vaan sillä tavalla, että siinä koulussa tai niissä kouluissa niin joka ikinen opettaja osallistuu siihen. Se ei ole vain niin kuin vaikka yhden opon tai muun vastuulla, vaan että kaikki kantaa vastuuta tietystä pienestä määrästä ja silloin se on niin kuin hallittavissa. Mutta rakenteella pystyy paljon. Kysymys, kenellä ratkaisun avain? No
Mä haluaisin nostaa esille nyt, mitä Mieli ry teki runsas vuosi sitten. Lähdettiin yhdessä rakentamaan nuorten hyvinvointiohjelmaa tähän aikaan, kun on ollut monenlaista kriisiä. Me saatiin yli 140 organisaatioa mukaan yhdessä keskustelemaan, mitä meidän tulee yhdessä tehdä järjestötoimijoina, kuntina, päättäjinä, nuorten hyvinvoinnin eteen ja yhtä lailla lasten hyvinvoinnin eteen. Ja tätä viestiä mä näkisin, että meidän tulee yhdessä viedä päättäjille, hallitusohjelmaan. Hallitusohjelmassa on paljon, tuossa on yli 70 toimenpidettä. Siellä on kirjattuna toimenpiteitä, mutta pitää tulla rahoitusta. Ja se on nyt puute. Toisaalta meillä on mielenterveysstrategia. Siinä on selkeästi mainittu lasten, nuorten kaikkiin kasvuympäristöihin. Pitää saada tätä hyvinvointiosaamista. Pitää levittää tätä osaamista. Sitä ei laitettu toimeen viime hallituskaudella. Ja nyt me kysymme, että se pitää nyt laittaa toimeen. Pitää sitä Suomen yhteiskunnan kivijalkaa ihan sieltä varhaisesta vaiheesta alkaen, päivähoidosta, varhaiskasvatuksesta, koulut, toinen aste. Siihen pitää satsata taloudellisesti. Se työ on pitkäjänteistä. Pitää tukea siellä toimivia ammattilaisia, heidän hyvinvointia, jaksamista arvokkaassa työssä lasten, nuorten ja perheiden kanssa ja rakentaa sitä yhteistyötä kotien ja perheiden kanssa. Onko se Tuomas samaa mieltä, että se on siellä hallituksen päädyssä nykyisen tai tulevien hallitusten, ja jos on, niin kuin sä oot ollut opetusministeriössä töissä, niin pystytäänkö siihen? Onpa hauska, kun kysyt, ja vähän harmillistakin, kun hymyilen sisään ja ulospäin, koska mun täytyy myöntää, mä ehkä en olisi tätä sanonut, mutta sä satuit nyt kysymään. En mä ehkä usko. Ja jotenkin huomaan tunnistavani itsessäni, mutta se voi olla nyt omaa vajettani ja vähän semmoista etäisyyttä, koska nykyinen työni on hyvin tämmöistä kliinistä arkea kuntoutusyhteisössä ja meitä on 70 korkeasti koulutettua ammattilaista tekemässä työtä. Ja tavallaan tämmöinen valtiohallinto, missä on ollut pitkään tietenkin luottamustoimia edelleen ja arvostan sitä työtä, niin silti mä huomaan, että mun ajatukseni tänä päivänä on päivittynyt niin, että ratkaisut eivät tule hallitusohjelman kirjauksista. Olen menettänyt uskoni siihen. Ja se tarkoittaa sitä, että sillä on merkitys, mutta se funktio on nyt hieman eri. Tämä liittyy ehkä siihen yhteisövaikuttavuuden teemaan ja siksi tuohon kysymykseen, mikä on se ryhmä. Opetus- ja sivistystoimen johtajat. Se on se joukko. Heillä on mandaatti, heillä on virka, heillä on tehtävä, heillä on kuitenkin se positio, joka tarvitaan. Koska kyllä mä ajattelen samoin, että alappa sitten niin kuin opettajahuoneessa kaikkien kirjavyöryjen keskellä ja kaikessa siinä hulinassa niin kuin ratkaisemaan tämä maailma. Niin musta se on paljon, ehkä liikaa vaadittu. Mutta se, joka niin kuin johtaa systeemisesti viisaasti, tiedolla ja taidolla, hänellä on ne avaimet paikallisesti. Ja siellä hän on opetustoimen johtajat. Jos ne ratkaisun avaimet voisi ajatella jotenkin, että ne on myös meillä kaikilla tässä huoneessa, meillä kaikilla, ketkä tätä kuuntelee. Jos vedetään vähän lankoja yhteen, niin mitä te ajattelette, että mainitkaa joku tärkein teko, mitä toivoisitte, että tästä päivästä lähtien me aikuiset tehtäisiin lasten ja nuorten mielenterveyden hyvinvoinnin hyväksi. Joku konkreettinen teko tai tekoja kotona ja koulussa. Mä nostasin kohtaamisen. Elikkä, että me aikuisina ollaan matkalla itse, mutta että me pysähdyttäisiin harjoittelemaan, kuuntelemaan niitä omia kohtaamisen taitoja ja olla valmiita siinä olla sillä mielellä, että samalla mä harjoittelen itse ja mä kohtaan mun lähellä olevan lapsen, nuoren siellä kotona perheessä tai aikuisen ja sitten siellä työpaikalla, missä olenkin, koulussa, varhaiskasvatuksessa,
perheneuvolassa. Eli kohtaamisen taitoja, johon kiinnittyy tietoinen läsnäolo itsensä kanssa, omien tunteiden kuunteleminen ja sitten se tunne- ja vuorovaikutustaitojen osaaminen. Ja saa olla matkalla. Että ei vaadita itseltä liikaa. Että matkalla olo, että yhdessä me näitä harjoitellaan. Kaikki me ollaan jollain tavalla kesken aina. Niin on, ja saadaan olla kesken. Musta se on lohdullista. Ja samalla yhdessä meissä on aivan valtava voima. Että sieltähän se muutos lähtee. Että sillain niin kuin yhdistän tähän näin, että me tarvitaan sitä korkean tason yhteiskunnan päätöksiä. Tarvitaan rahoitusta, tukea ja sitten se lähtee sieltä kuntien päättäjistä, tulee kouluihin ja tulee perheiden hyväksi. Ja me ei ole tässä paljon puhuttu vielä tästä opiskeluhuollon merkityksestä, että sitten kun tarvitaan sitä tukea, niin tuen pitäisi olla kaikille lähellä. On ne sitten vanhempia lasten kanssa tai sitten nuoria, niin miten kaikki tämä systeeminen toimii. Mitä Tuomas ajattelet? Mitkä asiat tekisi sinut onnelliseksi, jos huomaat, että näitä alkaisi tapahtumaan? Ja kyllä mä ajattelen sekä siellä kodissa että koulussa, että me leikittäisiin enemmän. Joo, siinä on niin kuin paljon sisältöä. Se liittyy siihen varhaiseen, mutta se leikki on niin kuin sellainen olotila, joka pitäisi pystyä säilyttämään lasten ja nuorten kanssa ja meissä aikuisissa. Koska silloin me vähän liikutaan semmoista positioista johonkin. Ja sitten taas palataan niihin positioihin, jotka on tosi tärkeitä. Ne on tosi tärkeitä myös. Mutta leikki voi viedä meitä suuntaan, jossa me ei vaan kannatella niitä rooleja. Eli mitä pitäisi tehdä? Leikkiä enemmän. Mutta sitä pitäisi ehkä vähän avata lisää. Leikkiin liittyy luovuus, leikkiin liittyy tarinallisuus, leikkiin liittyy tunteet, vuorovaikutus ja sieltä nousee myös se toivo ja luottamus. Heitetään haaste kaikille, jotka kuuntelee tätä nyt tänään, missä ikinä olettekin, niin tänään kun menette vaikka töistä kotiin tai olette siellä kotona jo, niin laittakaa se kännykkä pois ja leikkikää. Mm-hmm. Ja Joonelle kanssa se lautapeli myös toisen kerran tämän vuosikymmenen aikana sinne pöydälle. Kyllä. Ja leikki on tosi paljon. Se on siis luovuuden tila, että jotenkin ollaan myös luovia, vapaita ajattelemaan, että mitä se leikki on, missä se syntyy, mitä se tarkoittaa. Ja lapset ja nuoret myös sitä sanottaa, puhutaan sitä lapsijohtoisesta leikistä. Leikkiin liittyy tarinat. No jotenkin ajattelee, että se tarinallisuus, sehän vie meidät sitten sellaisille ulottuvuuksille, jotka antaa voimaa. Ja se, mikä tässä on se ilo, että vähän niin kuin lisää sitä hymyä on niin kuin meidän kuitenkin yritettävä löytää, koska muuten menee vähän synkiksi. Ja toivoa ja luottamusta. Sitä me rakennetaan päivittäin, kun me kohdataan toinen toisemme. Kiitos valtavasti siitä, että pääsitte tänään tänne ja täytyy sanoa, että tykkäsin keskustelusta. Kuuntelin hurmioituneena itsekin. Joo, kyllä. Kiitos tosi paljon. Kiitos.